1919 valtiohoitajan Mannerheim vieraili Mikkelin Jysiolla. Hän oli ottanut tehtävän vastaan pari vuotta aikaisemmin ja Mannerheim puhui kaikille lysiolaisille ja nyt lainaa. Olkoon ne valkoiset hanket, joita tänään näemme ympärillämme, ja niiden yli kaartava sininen taivas vertauskuvana nuorison mielialoille. Lumi, jossa ei vielä kulkijan jälkeen näy, ja korkea taivaan jälki, jota pilvet eivät peitä. Olkoon nuorisomme mieli yhtä puhdas ja ajatukset yhtä korkeat. Siinä on isämaamme tulevaisuus. Se tulevaisuus, jota me nykyajan tapahtumia eläneet, toivomme rakkaalle Suomellemme valoisaksi ja onnelliseksi. Lainaus päättyy. Kari Selén jatkaa Mannerheimin puheita kirjassaan. Se tilaisuus varmasti miellytti, sillä valtio-ohjaaja lupasi puheensa lopuksi kaikille koululaisille vapaapäivänä. Mannerheim puhui vielä illalla Mikkelin seurahuoneella. Hän sanoi siellä, olen jo aikaisemmin saanut nauttia tämän kaupungin kestiystävyyttä. Se oli silloin, kun käytiin vielä taistelua tämän maan tulevaisuudesta. Vaikuttaa siltä, että monet on nauttineet tänäänkin tämän kauhean kestiystävyyttä. Mutta Mannerheim liittyi myös työrauhasta, mitä hän oli saanut Mikkelissä nauttia. Ja näin siis 1919. Hän tuli kiittämään Mikkeliä monta kertaa sen jälkeen. Melkein puoli vuosisataa myöhemmin, vuosina 1964-66, Mikkelin kaupungin hallituksessa ja valtuustossa käsiteltiin useaan otteeseen Mannerheimin patsaan sijoituspaikkaa. Se päätettiin lokakuussa 66 sijoittaa Suursaman aukiolle. Olin silloin ensimmäisen vuoden lukiolainen samassa Mikkeli-lysiossa, jossa Mannerheim oli puhunut 1919. Historian opettajamme Heikki Palmeen kommentoi tunnilla asian valtuuston käsittelyä. Vuonna 2003 asetettiin uudelleen esille kaupungin. Nyt valtuusto päätti sijoittaa sen hallitustoimintaan. Tarkoitukseni tänään on hakea vastausta neljään kysymykseen. Miten kansallinen eheytyminen kansalaisodan jälkeen ja ennen taustalta oli mahdollista? Mikä oli Mannerheimin osuus kansallisessa eheytymisessä? Kolmanneksi, miksi kansalaisodan haavat, josta on sisällissodasta, käyttämään käsitettä selitä myöhemmin miksi, olivat silti auki taas toisen maailmansodan jälkeen? Ja miksi Mannerheim jakoi Mikkelin kaupunginvaltuuston vielä 1960-luvulla? Emeritusprofessori Heikki Ylikangas kirjoitti 1993, että sisällissota on käsitteistä neutraali. Se on neutraali käsite verrattuna vapaussota, kansalaissota tai luokkasota käsitteisiin, ja siksi tästä eteenpäin käytetään sanaa sisällissota. Sisällissodan kokonaiskuva alkoi hahmottua historian tutkimuksessa, kun Jaakko Paavolaisen teokset Poliittiset väkivaltaisuudet Suomessa ilmestyi. Ensimmäinen osa, Punainen terrori, julkaistiin vuonna 1966 ja toinen osa, Valkoinen terrori, vuotta myöhemmin. Kirjoissa annettiin lukumäärät tiedot uhreista. Muistan vieläkin, kun edellä mainittu laajasti lukenut Heikki Palmeen kertoi, että ne olivat hänelle uutta historian tutkimusta. Hän oli luullut, että valkoisia oli ollut vähintään yhtä paljon, eli enemmänkin. Lainasin kirjat Mikkelin kaupunginkirjastosta ja sukelsin kansallisen tragedian vaiheeseen. Paavolainen julkaisi vielä myöhemmin tutkimukset Vankileirit Suomessa ja kansallinen murhenäytelmä. Kun Jaakko Paavolainen muutama vuosi sitten kuoli, professori Timo Soikkanen kirjoitti, että Paavolaisen teokset olivat käänteentekeviä sitä vuonna 1918 käsittelemässä historian tutkimuksessa, että siihen liittyvän trauman purkamisessa. Hän laittoi sodassa ja sen jälkeen kuolleiden uhrien lukumäärän suunnilleen paikoille. Vähän aikaisemmin oli ilmestynyt Väinö Linnan trilogia Täällä pohjan tähden alla. Se ei ollut historian tutkimus, mutta se oli suuri kirjallinen trilogia kansakunnan vaiheista. Linnalla oli merkittävä vaikutus myös keskusteluun 18 tapahtumista. Heti sisällissodan päätyttyä Maalaisliiton keskeinen johtaja Kyösti Kallio puhui Nivalan kirkossa. Kallion linja oli sovinto, ei kosto. Meidän on luotava sellainen Suomi, jossa ei ole punaisia eikä valkoisia, vain ainoastaan isänmaataan rakastavia suomalaisia. Suomen tasavallan kansalaisia, jotka tuntevat olevansa yhteiskunnan jäseniä ja viihtyvät täällä. Näin lausui siis Kyösti Kallio toukokuun 5. päivä 1918.
Vuotta ennen eduskuntaan oli valittu 92 sosiaalidemokraattia ja sosialistia. Kansalaisuuden jälkeen heistä oli osa vangittuna, osa oli painut Venäjälle ja osa ei katsonut voimassa osallistua noissa oloissa eduskunnan toimintaan. Vain kaksi istui eduskunnassa. Eduskunta hajotettiin pian ja viimeinen tynkäistä eduskunnan istunto pidettiin kaksi päivää Mannerheimin Mikkelin jälkeen. Uusi eduskunta kokoontui huhtikuussa 1919. Siellä SDP oli 80, Maalaisliitto 42, Kokoomuksella 28, Kristillispuolueella 26 ja RKP:llä 22 edustajia. Heinäkuussa valtiojohtaja Mannerheim vahvisti uuden hallitusmuodon ja viikkoa myöhemmin K.J. Ståhlberg voitti eduskunnan suosittamassa äänestyksessä Mannerheimin äänin 143-50. Kokoomus ja RKP tukivat Mannerheimia. Kristillispuolueen lisäksi Maalaisliitto ja SDP äänestivät Ståhlbergia. Näin Ståhlberg tuli Suomen ensimmäinen tasavallan presidentti. Tuohon aikaan suhtautuminen Mannerheimiin jakoi syvästi. Ne oli voimakkaita tukijoita ja peräänantamattomia vastustajia. Poliittiset olot olivat epävakaita. Hallitukset istuivat 100-200 päivää. Ristiriidat porvaristen puolueiden välillä riittyivät sisällissodan jälkiselvittelyyn ja kielikysymykseen. Myös kiista siitä, pitäisikö Suomen olla tasavalta vai kuningaskunta, oli jakanut syvästi. Tasavaltalaiset ja sovinnon merkitystä korostaneet olivat Ståhlbergin johdolla niskan päällä sisällissodan jälkeiset vuodet. Kaikkeen ei ollut siihen helppo sopeutua. Mannerheim kävi Ståhlbergin kaudella presidentinlinnassa vain kerran päivällisellä ja poistui silloinkin välittömästi ruokailun jälkeen. Mannerheim asettui monissa keskeisissä asioissa hyvin eri kannalle kuin presidentin hallitus. Mannerheimin puheet vuoden 19 lopulla ja vuonna 20 olivat jyrkkiä. Hän ei hyväksynyt laajamittaista punaisten vankien armahtamista, eikä pyrkimystä aloittaa rauhanneuvottelut Neuvostoliiton kanssa. Mannerheim näytti olevan enemmän oikealta kuin oikeisto, sanoi. Monet katsovat myös Mannerheimin olleen valmis ottamaan Suomesta sotavoimia venäläisten valkoisten kenraalien joukkojen vuoksi Neuvostoliittoa vastaan. Mannerheim arvosteli rajusti hallituksen armahduspolitiikkaa marraskuussa 20. Te ymmärrätte, että kun kaikki, joka on ostettu raskailla uhreilla, jo kahden lyhyen vuoden jälkeen tai kuluessa kaupataan pois vaihtorahana valtioisten puolueiden kesken, kun ollaan valmiita aukaisemaan maan rajan tuhallisuuden niistä, joiden luodeista parhaimmat voitamme kaatuivat. Vaikeasti arveutuva haava liittyy itse sisällissodan lisäksi erityisesti teloituksiin ja vankileireihin. Paavolaisen tutkimusten mukaan punaisen terrorin uhrit nousivat 1800 valkoiseen. Valkoisen terrorin uhrina taas kuoli kaikkiaan 8400 puolaista, joiden joukossa vajaa 400 alaikäistä tyttöä. Synkiluvut rakenteessa olivat vankileirit. Vankileirit kuoli tauteihin ja aliravitsemukseen peräti 13 500 suomalaista. Suomen sisällissota kesti 100 päivää ja kokonaisuhrien määrä nousi prosenttiin väestöstä. Espanjan sisällissota kesti 1000 päivää ja uusien tutkimusten mukaan kokonaisuhrien määrä nousi 1,5-2 prosenttia väestöstä. Molemmat sisällissodat olivat totaalisia konflikteja ja monella tavoin vertailukelpoisia, toteaa oikeushistorian professori Jukka Kekko. 60 vuotta kansalaisuuden jälkeen, kesällä 78, paljastettiin Punapankin muistomerkki Fellmanin puistossa Lahdessa. Tällaiselta kunnioitti läsnäoloa myös tasavallan presidentti Urho Kekkonen. Menimme sinne Mikkelistä bussilla. Toimittaja ja kunnallispolitiikko Maire Haapas oli mukana matkalla. Lahdessa jäi vaikutelma, että hänen perheellään oli jokin side Hennonjärven Fellmanin tapahtumaan. Haapas oli, niin kuin monet muistavat, arvostettu mikkeläinen kunnallispolitiikko, joka sai muiden muassa kaupungilta tuonne 86 Pro Mikkelin mitalin. Hänen puolisonsa oli pitkään aikainen kansanedustaja ja karjalaisen toisen vanhuksen ministeri Toivo Haapasalo. Mikä oli Mannerheimin osuus Punapankin kohtelua? Matti Klinge sanoo, että Mannerheim oli poissa Suomesta 1.6.18 lähtien. Tuonne kesänä vankileirin kuolemat olivat pahimmillaan.
Lingen mukaan Mannerheim oli sodan aikana yrittänyt estää vahvasti terroria ja vastustanut punaisten massavangitsemista. Hän antoi maaliskuussa 18 käskyn, jonka mukaan Tampereen valoituksessa antautunutta on kohdeltava sotavankina. Tampere oli tuolloin paljon ulkomaalaisia, jotka olivat paikalla näkemässä tapahtumia. Mannerheim ymmärsi heidän tuoman vaaran maineemme. Sodan loppuvaiheessa Mannerheim oli kieltänyt suunnittaiset teloitukset. Jokaisen vangin asialle käsitelty oikeudessa. Teloitukset kuitenkin jatkuivat sekavassa tilanteessa. Muistelmissaan Mannerheim kirjoitti esittäneensä, että tavalliset punakaartilaiset, nekin, jotka oli vangittu ase kädessä, vapautettaisiin muitta muutta leireistä. Vain törkeistä rikoksista oli pantava oikeuteen. Todella oikeusministeri Onni Talas kuitenkin kiistää muistelmissaan Mannerheimin väitteen. Mannerheim hänen mukaansa esittänyt vankien vapauttamisessa 1918. Jos olisi esittänyt, se olisi mennyt läpi sellaista. Kaksi episodia liittyy Mannerheimin ja punavaipeihin Tampereen valtauksen jälkeen. Mannerheim oli tutustunut sotasairaalaan, jossa oli sekaisin valkoisia ja punaisia haavoittuneita. Hänen kerrotaan jakaneen vahingossa kunniamerkin haavoittumus punaisille. Se selvisi kierroksen lopulla. Hän suuttui todenteolla. Mannerheim oli komentanut punaiset erilleen vaikka kadulle, lopulta käsky vesitettiin. Pitää muistaa, edettiin hyvin vaikeita ja liikkeitä aikoina. Kunnan Rosenin Suomen punaisen ristin historia kertoo myös toista tapauksesta. Mannerheimin nimissä annettiin pari viikkoa edellisen jälkeen uusi päiväkäsky. Ruokapalan vaikutukset olivat alkaneet näkyä. Päiväkäskyssä määrättiin, että haavoittuneiden päivittäinen leipä ja jauhaannos valkoisilla on 250 grammaa ja punaisille 75 grammaa. Punakaartilaisten vankina kahdesti ollut ylilääkäri Aiki Palmeen protestoi jyrkästi ja kirjoitti, että käsky ei ole sairaanhoidon kannalta puolustettavissa. Hän jatkoi, koska en voi hyväksyä yllä kosketeltua menettelytapaa, enkä missään tapauksessa lääkärin kanssa voimani ottaa osaa voitettujen vihollisten kiduttamiseen, saa täten ilmoittaa lakkaavani toimesta minulle uskotussa sairaalassa, jos käskynmukaista menettelyä noudattaa. Monet lääkärit kuuluvat sosiaalisen taustansakin vuoksi valkoisten sympatisoijiin, mutta he noudattavat lääkärin etiikkaa työssään ja käsittelevät uhria yhtenäisesti. Veijo Meri tiivistää Mannerheimin kirjassaan keston punavankien kohtelusta. Kun koko ajan kiisteltiin siitä, kuka kantoi vastuun, kukaan ei kantanut. Saman aikaan nälkä ja taudit tappoivat hätkähdyttävän määrän suomalaisia naisia ja miehiä vankien. Itsenäisen Suomen alkuviisen hallituksia johtaneet pääministerit tulivat Maalaisliitosta, Edustuspuolesta tai Kokoomuksesta. Toiseksi tasavallan presidentiksi valittiin vuonna 1925 yllättäen Maalaisliiton Lauri Kristian Relander. Lokakuussa 1926 kaatui Kallion toinen hallitus. Formalliset puolueet eivät päässeet sopimuksen uudesta. Sellaisen muodostan, jossa olisi ollut vasemmista ja oikeista, ei tuohon aikaan kuulonkaan. Relander antoikin lopulta hallituksen muodostamistehtävän suurimman ryhmän puheenjohtajalle Väinö Tannerille. Tanner sai odotetusti muilta puolueilta kielteisen vastauksen. Relander kehotti jatkamaan ja oli jopa valmis hyväksymään yhden puolueen hallituksen. Presidentti sanoi Tannerille, että tähän astinen suuntaus on epäterve, kansa oli eripuraiven ja vuoden 18 tapahtumat näyttivät vielä jonkinlaista osaa politiikan käsittelyssä. Se piti saada pois. Näin muodostettiin Tannerin hallitus. Ulkoministeriksi tuli professori Väinö Voijanmaa. Ensimmäistä kertaa hallitukseen tuli nainen Miina Sillanpää. Hallituksen esitys armahduslaista oli kipeimpiä kysymyksiä. Lopulta äänin 96-94 hyväksyttiin esitys, joka armahti ne loputkin, jotka oli tuomittu yksinomaan osanotosta sisällissotaan tai sen aikana tehdyistä rikoksista. Rangaistuksen kärsineille palautettiin kansalaisluottamus. Hävittyä presidentinvaalit 1919, kenraali Mannerheim jäi valtiollisen tehtävän ulkopuolelle. Kari Selén totesi, että Mannerheim oli kuitenkin Suomessa tavallaan ulkopuolinen. Hän oli palannut Suomeen toimittua Venäjällä 30 vuotta. Aina ryhmä, johon kiinteästi kuului, oli valkoiset kenraalit. Sophie Mannerheim, kenraalin sisällä, oli ryhtynyt vuonna 18 avustamaan muiden maassa orvoksi jääneitä punakaartilaisten lapsia. Hän perusti heille hoitokodin, joka sai nimekseen lasten linnan.
Hän sai veljensä mukaan ajatukseen perustaa valtakunnallinen lastensuojelujärjestö, mikä tapahtui vuonna 2020. Sofi Mannerheim tunsi lastensuojelutyön historian. Se juonsi alkunsa uudisodan aikaisista kutsunnoista, joissa paljastui karmealla tavalla toisenlainen kuva kansanterveydestä, mitä oli luultu. Sofi Mannerheimit herätti samalla tavoin syrjäsoitujen kurjuus. Mannerheimikin sai tästä tietoa kutsuntojen kautta, kun näki kutsuntoihin osallistuneiden huonon kunnon, jopa pienen koon ja aliravitsemuksen. Mannerheim aloitti pitkän kauden myös Suomen Punaisen Ristin puheenjohtajana. Miten kenraali tuli valittua tähän tehtävään? Aloitteen tekijä oli Richard Falkin, Suomen ensimmäinen sotalääkäri. Venäjän ja Japanin sota sytyttyä 1904, Feldin oli matkanut ylilääkäriksi Manchuriin. Sillä oli suomalaiselta yksi ambulanssi ja kolme sotilassairaalaa. Bugdenin kuuluessa taistelussa tappiot nousivat 90 000 miehiin. Eräänä päivänä taistelun jälkeen Punaristin ambulanssiin ilmestyi korkeassa kuumessa oleva uupunut nuori ratsuväen yhdessäkultantti. Hänen nimensä oli Dag Gustav Mannerheim. Kun sama Fatti, joka oli hoitanut Mansuriassa Mannerheimia ja lisäksi hänen ystävänsä, vuonna 22 pyysi tätä Punaristin puheenjohtajaksi, niin Mannerheim kasvoi poikansa kieltään. Mannerheim matkusti punaisellisiin tehtävissä myös ulkomailla. Hän osallistui muun muassa kansainvälisen punaisellisen kokouksiin Genevessä. Hän loi kenttä sairaalajärjestelmä, joka oli valmiina talvisodan syttyessä. Pitää muistaa, että Punainen Risti tuolloin ollut vielä nykyinen kansalaisjärjestö. Piiri ja perusjärjestö luotiin vasta 50-luvulla. Mutta esimerkiksi jotain taksi hänen tekemänsä aloitetta, että hän tein 28. Ensinnäkin hän esitti Punaisen Ristin sairaalan perustamista ja lahjoitti pesämunaksi huomattavan summan. Sairaala valmistui 1932. Mannerheim puhui Vihkiäisissä ja paikalla oli myös tasavallan presidentti Pääjärjestin. Mannerheim totesi, nyt lainaan häntä, sairaalassa koulutetaan mitä pätevimpiä voimia niitä tehtäviä varten, Geneven sopimuksen ylevien periaatteiden mukaan kuuluvat Punaisen Ristin yhdistyksen velvollisuuksiin kulkutautien, sodan ja vainon sattuessa lainauspäätettyä. Sairaala tunnetaan nykyisin Töölön sairaalalla ja se on osa Helsingin ja Uudenmaan sairaalapiiriä. Toinen ja Kari Seljanin mielestä syvästi tärkeä aloite oli se, että hän esitti radioesitelmäsarjan pitämistä, joka herättäisi omista pienistä harrastuksistaan, riidasta ja kiistasta, ja levittäisi kansalaisten keskustelujen kansalaisrauhaa ja yhteistunnetta. Mannerheim jatkoi, jos oli Punaisen Ristin puheenjohtajana. Senkin jälkeen hänestä tuli yleisiskunnan, hän tuli puolustuksen puheenjohtaja aina kuolemansa saakka. Pitää muistaa, että Mannerheim oli 20-vuotias, kun hän siirtyi Pietariin Suomesta ja palasi 1917, jolla hän oli 50. Nämä 30 vuotta Venäjällä. Hänen yhteydenpitonsa Suomeen oli sen ajan rajoittunut pieneen suomenruotsalaisen piiriin. Suomen Punaisen Ristin ja lastensuojelun kautta Mannerheim sai monipuolisemman kuvan Suomesta ja suomalaisesta, sillä saattoi olla merkitystä hänen käsityksensä ja asenteensa. Järjestötehtävien ohella hän edusti Suomen valtiota muutamissa kansainvälisissä tapahtumissa. Marraskuussa 1932 hän osallistui Gustav Adolfin 300-vuotismuistotilaisuuteen Lutsen. Siellä Mannerheim esitti Suomen tervehdyksen. Matkalla hän viipyi myös Berliinissä, jossa Suomen lähettiläinen oli Väinö Puolijoki. Keskusteltuaan kenraalin kanssa Puolijoki kirjoitti Väinö Tannerille, että Mannerheim on paljon mainittain parempi ja suositteli, etteivät sosiaalidemokraatit häntä liikaa moitteessa. Poliitikon keskikentälle tähdänneet keskiryhmien hallitukset ja myös sosiaalidemokraattien vähemmistöhallitus saivat suuren takaiskun suurelman tunnelmissa vuonna 1929. Politiikan painopiste siirtyi oikealle. Sen ytimenä oli kommunistien vastainen liikehdintä. Svinhufvud paransi ensin pääministeriksi vuonna 1990 ja sen jälkeen presidentiksi. Lapuan liike repii Timo Soikkasen mukaan rikki orastaneen eheytymisen. Tunnelmien kirjoittaja kuvaa se, että vuoden 1933 vaalien alla oikeisto vaati sosiaalidemokraattisen puolueen kieltämistä maanpetollisen toiminnan vuoksi,
SDP vastaavasti vaati selvittäväksi IK:lle suhdetta kiellettyyn vapaa-liikkeeseen ja kiinnittämään huomiota IK:lle ja kokoomuksen suhteisiin. Tämän vuoksi ehdymiselle jäi vain tähän aikaa, vai vuodet 1934-1939. Kalle Lehmus, joka johti pääsikunnan tiedotusosastoa, julkaisi vuonna 1967 paljon vivahteita, lisää vivahteita tuoneen teoksen Tuntematon Manner. Hänen mukaansa Mannerheim haki 30-luvulla yhteyksiä Pohjoismaiden sosiaalidemokraattisiin hallituksiin. Yksi tavoite oli lievittää jännitteitä Suomessa. Tammikuussa 1935 Mannerheim piti lehdistötilaisuuden, jossa hän korosti pohjoismaisen suuntautumisen välttämättömyyttä. Lehmuksen mukaan siellä oli kaksi syytä. Ensinnäkin Mannerheim uskoi, että Suomen ankkuroiminen puolueettomien Ruotsin ja Norjan suuntaan vakuuttaisi neuvoston siitä, ettei Suomella ole pyrkimyksiä olla tukemassa jonkin suurvallan, lähinnä Saksan, mahdollisia sotaisia pyrkimyksiä Neuvostoliittoa vastaan. Toinen syy oli sisäpoliittinen, se helpottaisi kielirauhan aikaansaamista ja samalla yhteistyö työväenliikkeen hallitsemien maiden kanssa voisi lievittää ristiriitoja Suomessa. Joulukuussa 1935 eduskunta hyväksyikin kannaton pohjoismaisesta suuntauksesta. Oikeistollisesti merkitsi ennen kaikkea puolustuspolitiikkaa, RKP ja sosiaalidemokraateille myös ulko-, talous- ja kulttuuripolitiikkaa. Vuonna 1937 Kyösti Kallio valittiin tasavallan presidentiksi. Svinhuut palasi Luumäen. Kallio avasi tien punamultayhteistyölle. Pääministeri AK Kajaneri hallitus oli ensimmäinen, jossa vasemmisto ja porvalliset puolet olivat yhdessä. Hallitukseen kuuluivat Maalaisliitto, sosiaalidemokraatit ja osa edistyspuolueita. Ensimmäinen punamultainen hallitus oli merkittävä askel kohti kansakunnan ehdotumista. Oikealla puhuttiin vuoden 18 verikirjojen paluusta. Toinen tekijä, joka loi pohjaa kansakunnan ehdotumiselle, oli vahva talouden kehitys. Se mahdollisti reformipolitiikan. Suomen kansantuote kasvoi Euroopan kärjivauhtia vuosikymmenen loppupuolella. Toukokuun 30. päivä 1937 Mannerheim järjesti illallisen kotona. Virallisen kielätten joukossa oli kaksi ministeriä, Väinö Tanner ja Väinö Ojunen. Mannerheim oli todennut, että he olivat ensimmäiset sosiaalidemokraatit hänen kotona. Tämä oli 19 vuotta sisällissodan päättymisen jälkeen. Tannerin kertoman mukaan Mannerheim yritti päästä keskustelemaan heidän kanssaan kahden, mutta muiden vieraiden vuoksi se ei onnistunut. Yhden asian Tanner oli merkinnyt muistiin. Hän kysyi sodan vaarasta Mannerheimilta, ja Mannerheim vastasi seuraavaksi, nyt lainaan. Sota on jollain tavalla hiukan samanlainen asia kuin aikoinaan Pietarissa oli Jedevropeiska ja Kastinitsa, siis tunnettu ravintola. Ei sinne yleensä vartavasti päätetty mennä, mutta aina sinne vain jollain tavoin joutuu. Kesäkuun 4. päivänä vuonna 1937 Mannerheim täytti 70 vuotta. Se oli yhdenlainen kansallisen yhtenäisyyden mittari. Juhla oli edelleenkin ei-sosialistien juhlapäivä, mutta vasemmistokaan ei enää kuullut juuri sora-ääniä. Ministeri Hannes Ryömä kuului hallituksen onnittelu-delegaatioon ja puhemies Väinö Hakkila luki kansalaisjoukossa eduskunnan arvessa. Mannerheimin puheiden muuttuun sävy lyömättiin vasemmalla. Väinö Tanner puhui Maatalissa heinäkuussa 1938 työväen puolesta, että työväen mielestä on haitunut katkeruus sodan voittajaa valkoista kenraali Mannerheimia kohtaan. Se on päinvastoin antanut tunnustuksen hänelle, hänen monille miehekkäille lausunnoilleen viime vuosina. Pitää muistaa, että Mannerheimin ja Tannerin näkeekö sodan todennäköisesti poikkesi voimakkaasti. Vuonna 1939 ja elokuussa Saksa ja Neuvostoliitto vanhat viholliset tekivät hyökkäämättömyyssopimuksen. Se vaikutti kuin pommi puolueiden mielipiteisiin. Ääriöistä ja kommunistit tulivat perustelleet politiikkaansa vastapuolella, mutta näin emämaat pettivät kannattajansa. Väinö Hakkila kirjoitti polemisesti, että sopimus aiheutti diktatuurioppien kannattajien päissä, ja nyt lainaan, sellaisen oikosulun, että todellakin kaikki valot sammuivat. Seurauksella oli surkea hämmennys ja aatemaailman romahdus. Kommunistin moraaliin vaikuttavat myös syvästi Stalinin Karjalassa kommentoidut vainot, joissa huomattava määrä suomalaisia aateveljiä teloitettiin. Äärioikeiston taas romahti pohja, kun Saksa hyökkäsi tyyntöseksuaaliin. Se kaadottiin katsottiin kohdistuvan kaikkia pieniä valtioita ja niiden oikeuksia vastaan.
Lehmus sanoi Mannerheimin tehneen omalla auktoriteetillaan kaksi päätöstä, joilla hän nimenomaan halusi edistää sovintoa. Ensinnäkin hän päätti lopettaa toukokuun 16. päivänä vietetyn vapaussodan voitojuhlan. Talvisota oli osoittanut kansakunnan yhtenäisyyden, eikä enää haluttu viettää tapahtumia, jotka herättivät toisessa kansakunnassa katkeruutta. Sen sijaan ryhdyttiin viettämään kaatuneiden muistopäivää toukokuun 19. päivää. Tämä oli siis Mannerheimin päätös. Toiseksi hän laski seppeleen myös punaisten hauroille. Se oli tunnustus myös punaisten puolesta taistelleille ja muuten toimijoille siitä, että hekin olivat toimineet vakaumuksensa puolesta tavoitteenaan itsenäinen Suomi. Näin meidän maan petturuuden leima poistettiin. Ehkä suurin sovintoratkaisu oli kuitenkin tammikuun kihlaus tammikuussa 40. Tuolloin keskellä talvisotaa työnantajat antoivat julistuksen, jossa he tunnustivat ammattiliitot vastapuoliksi. Osapuolet sopivat, että he vasta edes pyrkivät löytämään yhteisymmärryksen neuvotteitse. Kihlauksen kätilönä oli Boa Fagerholm, mutta voiden vastaakaan lehdistä väittää lisäksi, että Mannerheimin Rudolf Baldén, puolustusministeri ja yhtyneiden paperivirkailijan johtaja, olivat keskeisiä taustavaikuttajia. Kulusta kahta vuotta myöhemmin Mannerheim täytti 75 vuotta. Pienimuotoinen syntymäpäivän tilaisuus pidettiin junavaunussa Imolassa. Päivä muistetaan myös siitä, että Hitler yllättäen kävi onnettelemassa Mannerheimia. Tuo kestelu salaa nauhoitettiin ja nauha on paljon käytetty, koska Hitler puhui normaalin kielellä. Sitä ennen kuitenkin presidentti ja hallitus olivat esittäneet onnittelunsa ja kertoneet Mannerheimille myönnetystä sotamarsalkan arvonimestä. Sen jälkeen onnittui eduskunta. Puhemiehistö ilmoitti, että eduskunta on päättänyt antaa Mannerheimille oman kodin Helsingissä. Näin Kajulaston asunto siirtyi Mannerheimin omaisuudeksi. Se nyt jo Mannerheimin museo. Seuraavana onnitteluvuorossa olivat SAK, Metallityöväen liiton ja Puutyöväen omistajan edustajat. He lausuivat SAK:n puheenjohtajan Eeroa Vuorenjohdolla seuraavaa. Työväestö on antanut erityisen arvon teidän määrätietoisille pyrinnöillenne, jotka ovat tähdänneet edelleenkin vuoden 18 tapausten jättämien jälkeen pois pyrkimiseen kansamme keskuudesta. Työväestö näkee, että te näin menetellen olette ollut sen yhteisen rintaman vaikutusvaltainen rakentaja, joka on ollut kansamme viime vuosien taistelujen onnistumisen perusedellytys. Mannerheim kirjoittaa tästä muistelmissaan ja antoi sille tunnustukselle suuren arvon. Hän vastasi näin: mikään ei ilahduta minua enemmän kuin nähdä täällä luonani edustajia Suomen työväestöstä, joka muodostaa valtavan osan kansamme rakentavasta voimasta. Teidän kaunis tervehdyksenne tuottaa minulle aivan erityisen ilon ja samalla tyydytyksen nähdessäni siitä todistuksen vuosikymmenen aikaisten unelmieni ja pyrkimysten toteutumisesta. Suomen työväestön osuus viime vuosien ankarassa kamppailussa, niin hyvin rintamalla kuin kotiseudun tehtaassa ja työpaikoissa, on suuren tunnustuksen ansaitseva. Miksi sitten vielä 60-luvulla Vikkelissä Mannerheimin vatsaan sijoittaminen avasi niin vaikean sisällissodan haavat? Tätä kysymystä olen usein miettinyt. Yksi selitys voi olla Timo Soikkasen antama, johon edellä viittasin. Tutkimustieto oli vasta tulossa, traumat olivat purkamatta, traumien purkaminen edellyttää oikeaa tietoa, ja se tuli myöhemmin. Mutta jotain vielä enemmän tähän täytyy liittyä. Eino Liikanen syntyi vuonna 1925, joten hän ehti rintamalle jatkosodan aikana. Muiden kysyneeni häneltä kahdesti, ketä hän oli äänestänyt. Esimerkiksi vuonna 1958 eduskuntavaaleissa hän kertoi äänestäneensä Mikkelin vaalipiirissä ehdokkaana ollut A.F. Airola vaikeampaa kenttäarvoista. Vuoden 62 vaaleja presidentinvaaleissa hän äänesti Urho Kekkosta. Vuoden 64 kunnallisvaalien alla hänet pyydettiin ehdokkaaksi sosiaalidemokraattien listalle kunnallisvaaleihin ja hän tuli valituksi Mikkelin kaupunginvaltuuston samana syksynä. Ensimmäisellä kaudella oli valtuuston käsittely juuri Mannerheimin patsaan sijoituspaikka. Asiasta tuli suuri kiistakysymys. Kysyin isältä, kenelle tämä oli valtuustoryhmässä niin tärkeä. Hän mainitsi Maire Haapasalon nimeen. Hän arvosti Haapasaloa, Maire Haapasaloa tämän yleissivistyksen ja sananvalmiuden vuoksi. Mikä on Maire Haapasalon yhteys kansalaisuuden tapahtumaan? 3 viikkoa sitten sain yhteyden hänen poikaansa, ylilääkäri dosentti Hannu Haapasaloon, joka asui ja työskenteli Tampereen.
Hänen kanssaan käymme keskustelun ja sen jälkeen tehty yhteydenotto kansallisarkistoon ovat todet vastaukset. Ne Hansalo kertoi, että hänen äitinsä Maija Virta oli kotoisin Tampereen Aitolahdelta. Maijan isä Kaarlo Virta oli Aitolahden työväenyksen sihteeri, joka ei osallistunut aseelliseen toimintaan sisällissodassa. Tampereen valtauksen aikoihin hän joutui kuitenkin vain liian ja viiden lapsensa kanssa pakenemaan Tampereelta. Heidät pidätettiin matkalla ja tuo perhe siirrettiin Feldmanin pellolle järjestettyyn vankileiriin. Maija oli lapset tuolloin nuori kaksivuotias. Pari päivä kuluttua äiti ja lapsi vapautettiin, mutta isä vietiin Tammisaarelle. Tammisaaren vankileirille vietiin punakaartilaisia ja sosiaalidemokraattien puoluetoimintaan osallistuneita. Virta tuomittiin elokuussa valtioneuvosoikeuden Lappeenrannan osastossa avunannosta valtiopetokseen. Tuomio oli 8 vuotta kuritushuonetta. Sen jälkeen vielä tuomittiin menettämään kansalaisluottamus 18 vuodeksi. Päätös löytyy valtioneuvosoikeuden pöytäkirjoista kansallisarkistosta. Kesällä 18 Tammisaaren vankileirillä oli lähes 9000 vankia. Niistä melkein 3000, joka kolmas oli nälkäänsä tauteen. Kaarlo Virta selvisi tuosta kuoleman aamusta. Ne armahdettiin tammikuussa vuonna 20. Perhe muutti Tampereen Tammelaan, jossa Virta jatkoi työtä kirvesmiehenä. Perheeseen syntyi 6. lapsi, Maijan nuori sisar, joka menehtyi pian synnyttämisen jälkeen. Isän tuomiosta eikä vankileirin ajasta lastenkulun puhuttu, kipeistä kokemuksista vaikutti. Lopuksi vastaus 4 kysymyksiin, jotka esitin. Miten eheytyminen oli mahdollista? Sovintoprosessi alkoi asteittain kansalaisuuden jälkeen. Siinä oli aktiivisia maalaisliittoon, johtajana Santeri Alkio ja mainittu Kyösti Kallio, sekä edustuspuolue, jonka ehdokas Stolberg toimi myös presidentti. Sosiaalidemokraattien tuki oli luonnollista. Lapualiike pysäytti kehityksen 30-luvun jälkipuoliskolla. Taas sen eheytyminen palautettiin uudelleen. Punamon hallitus oli siinä tärkeä, sillä helpotti talouskehitys ja lopulta maailmanpolitiikan tapahtumat romahduttivat pohjan ääriaineksille. Mutta mikä oli Mannerheimin osuus? 1920-luvulla hän oli ennen kaikkea valtaisten kenraali, hän jakoi kansaa. Tilanne muuttui asteittain 30-luvulla. Hänestä tuli vuonna 1931 puolustusneuvoston puheenjohtaja, joka tulisi toimimaan ylipäällikkönä mahdollisen sodan aikana. 30-luvun puolivälistä lähtien hän puhui pohjoismaisen suuntauksen puolesta. Se taas edellytti yhteyksiä muita Pohjoismaita johtaneisiin sosiaalidemokraattisiin hallituksiin. Sen jälkeen hän varovaisesti, mutta johdonmukaisesti teki toimenpiteitä eheytyksen puolesta. Joukossa oli myös rohkeita ratkaisuja, joihin kenenkään muun arvalta ei olisi liittynyt. Tärkeimmät tulivat sodan aikana. Miksi kansallissodan haavat pysyvät auki niin pitkään myös sodan jälkeen? Olen samaa mieltä Timo Soittisen kanssa, että vasta paavolaisen töistä alkanut tutkimusten sarja on tullut tietopohjaa sisällissodille ominaisille, ominaisten puhujien ja kauhukertomusten tilalle. Valitettavasti työ alkoi kovin myöhään vasta 50 vuotta kansallissodin jälkeen. Entä Mikkeli? Miksi Mikkelissä asia oli niin vaikea vielä 60-luvun lopulla, vaikka tämä ei ollut sisällissodan keskus? Ihmiset, jotka menettivät lähimpiään tai joutuivat suuresti kärsimään sisällissodan uhreina, ovat vielä asia erikseen. Heistä monet katsoivat joutuneensa kokemaan kohtuutta epäoikeudenmukaisuutta. Tutkimusten valossa kiistatta niin myös tapahtui usein. Sitä kokemusta voi vain aika tietää, jos sekään eikä ulkopuolinen pysty tuomariksi.